First round. Fight! Eu sei. Vai, eu sei. Hyvä Jussi, hyviä kombinaatioita vaan. Pari lyöntiä ja potku. Jussi, tee vaan. Pari lyöntiä ja potku. Pari lyöntiä potku. Pari lyöntiä potku. Hyvä, hienosti menee. Tee vaan töitä. Pysy liikkeessä, Jussi. Pysy liikkeessä. Muista, pysy liikkeessä. Pysy liikkeessä, Jussi. Liiku, Jussi. Hyvä Jussi, perusjuttua vaan, eli pysy liikkeessä, pari lyöntiä potku. Hyvä Jussi! Hyvä! Tsemppiä! Hyvä liikkeessä! Kevyet jalat vaan! Liiku Jussi! Liiku, liiku, liiku! Hampeen samalla! Pysy liikkeessä Jussi! Jussi! Jussi, pysy liikkeessä! Liikettä! Insto, tsekkaa Jussi! Pysy liikkeessä! Tsemppiä Jussi! Mennä vaan! No niin, nyt vaan te oikein. Hyvä, tsemppiä Jussi. Hyvin Jussi Jansson! Hyvin mennään! Johannes, anna mennä! Alas!
Jussi, töitä vaan, tsemppiä! Viimeinen erä, nyt älä säästele. Hyvä Jussi! Jussi, tsemppiä vaan. Hyvä, hyvä. Töitä vaan, töitä vaan. Tsemppiä. Tsemppiä nyt. Tee töitä, Jussi. Töitä vaan! Tsemppiä Jussi, anna mennä vaan! Töitä vaan! Töitä vaan! Anna mennä vaan! Tee töitä vaan! Anna mennä vaan! Tsemppiä, mene, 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 mene! Töitä vaan! Jussi! Töitä vaan! Tämä on kyllä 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 t